meitä tehtiin keksimään niitä erilaisia asioita, mitä voisi parantaa meidän maailmassa. Meidän mielestä maailma autoilee liikaa, että niitä pitäisi pyöräillä. Oli monia hyviä ideoita, mutta me pidettiin meidän aiheena toi eri maiden sodat. Et me päätettiin parantaa vähän pienempiä asioita sodasta. Meille valkeni, että Suomi on yksi ainoasta maista, joka ei ole kieltänyt sirpalepommin käyttöä. Nyt tähän kysytään, mikä on simulaatio. So we chose as theme cycling, pro cycling, and because we wanted to reduce the use of the cars for just short distances to go to the grocery store or anything. They could use the bike instead. Sitten nämä, jotka meidän ryhmässä haastatteli, siis ne haastatteli joitain ihmisiä siellä. 4 tai 5 tai 3. Me päätettiin, että me tehdään kirje ja kerrotaan mahdollisimman monta nimeä. So we realized that Tommy's football coach actually is working in the army. Ja annetaan se Tonille ja Toni antaa sen hänelle. Arvoisa Tommi Kangasmaa, voisiko Suomi kieltää sirpalepommin, koska se satuttaa viattomia ihmisiä, jotka eivät ole liittyneet sotaan milläkään lailla. Usein monta pommia jää räjähtämättä ja sitten jos joku on utelias ja koskee siihen, räjähtää käsiä ja hataa vammoja. Terveisin Haakan peruskoulu 2B-luokkaa ja koulun muut oppilaat allekirjoittaneet. I think it was really an educating experience for all of us. Kiitos!